シャラ笑顔ウルトラ Z で今日もアイアイアイアイアイ やっぱ自分ちが一番だな。Toki voi olla kotona kohkua. Ennen kuin mä sanon tässä jaksossa tapahtunutta. En mä sano varmaan viime jaksossa tapahtunutta. Mutta annetaanko... No en mä nyt sinne välttämättä me... Vielä mun vai tarvii tavaroita pulma. Mä tarvii eka tietää Chichi Bimamme. Okei, otetaan toi viime jaksossa tapahtunutta tässä vaiheessa, koska mulla on niin hyvä ikkuna tässä. Okei! Mä sain päivityksiä. Ehkä viime jaksossa tapahtunutta. Ekana mä kävin Pilafin jengin kanssa avustamassa. Siellä on Pilaf, Shoo ja Mai. Niillä kaikilla oli jotain sekrettejä. Pilaf is indeed the royal blood. Prince of Meshikia. Kingdom. Se olisi kiva, että sitä näytettäisi, mutta ei näytetä, niin ei. Shoo! He and the rest of the Pilaf gang did not make any appearances after they were used in by Demon King Piccolo. The supposed plan to try for the world domination again by the likes of Cell and Majin Buu. Kiitti, kun kerrotte ton. Made them reconsider. Mai makes another appearance in a TV series when she trains Chi-Chi to be upright, and when Pilaf nonchalantly kicks her off on a mountain, that generates blizzards whenever a woman steps foot in it. Of the scenes, Mai and Pilaf gang are not seen for a while. No, eipä olekaan pitkää aikaa. Ja joo, sen takia mä oon tyytyvä, että tänne Pilaf on hyppinyt tuolla taustalla koko niin kuin enimmäkseen. Ainoa hahmo, jolla kesti pidempi. Mä voisin melkein sanoa, että Kasi oli hahmo, jolla kesti pidempi, joka haastaa Pilafi-gängiä siinä, että kuinka pitkään kesti esiintymisiä välistä esiintyy taas uusiksi. Mistä tuli mieleen, että mä olin Kasi asiassa puhua, että Suno olisi voinut olla henkilö kans siinä Instant Transmission jutussa. Mutta ei se mitään, se on pari jaksoa myöhässä, mä en muistella näitä asioita. Mut joo, Pilafin jengi mä autoin löytämään niitä kapsulin, sit mä hakkasin piraattirobottein. Whatever. Ja sit sen jälkeen mulla oli Master Roshin kanssa nostalginen hetki, kun mä hakkasin kuririniä ja kokeilin vähän eri asioita siellä täällä. Ja nyt mä oon sitten menossa... Mikä on se kortti, mikä mä oon avannut? Aaaa! Toi silasikortti. Check it out! Believe me when I say I went to Kame House now. Use this card to save a fallen Z Warriors with instant transmission. Chill. Mutta okei, Chichi, kerro mulle, miten tää tarina jatkuu? Gokuun-sa, shugyou-sa owattan daro? Dattara tama ni wa dokka ni odekake suru be. Owatta wake ja nee kendo. Ma ikka. Nara kimari da na. Sekkaku Gokuun-sa ga menkyo mo totta da shi. 夫に大きな車でも借りて家族3人で湖畔にでもドライブに行くだよ。そっすか。なんか準備はいるか。持ってくお弁当を作りてえから肉と魚をいっぺい取ってきてほしいだ。肉と魚だな。任しとけ。どんくらい必要なんだ。そうだな、欲しいのは。Three selected beast meat, three frozen rat, two.Frozen rabbit meat and two fatty giant fish. 欲しいのはこれで全部だ。よろしく頼むだよ。
父の弁当楽しみだな。よし、これで全部だな。父んとこに戻るか。 OK! Hyvä koko! Se oli nopea speedrun, hyvä! Doink! Mä en tiedä, että mulla oli kaikki valmiin. Hand over collected items. Chichi, 弁当の材料、こんなとこでいいか？もう持ってきてくれただか。さすが悟空さだ。父の弁当楽しみだな。腕によりをかけて料理するからちょっと待っててケロ。よし、お弁当も詰め終わっただ。うひゃー、いい匂いがすっぞ。せっかくだし新しい料理に挑戦してみたべ。料理の幅も広がったから期待していいだ。おお、そりゃ早く食ってみてえな。お弁当は目的地に着くまでお預けだべ。そんなら早く出発してだな。みんなで出かけるのは久しぶりだから楽しみだな。父の弁当は楽しみだけど、この運転中の苦手なんだよな。みんなで均等に乗っていったら楽なのによ。均等運で行ったらドライブになんねべ。それに車の方がムードがあっていいべさ。そんなもんか。そういうもんだ。悟空さ、初めて会った日に二人で均等運に乗ったことを覚えてるだか。もちろんだ。芭蕉船を借りに亀仙人のじいちゃんに会いに行った時のことだろ。なんだ、あの時オラ悟空さんの後ろでこの人のお嫁さんになるしかないって思っただ。え、そうだったんか。んだ、今になってみるといい思い出だべ。結婚を約束した日から天下一武道会で再会するまでオラは悟空さんに会えるのをずっと楽しみにしてただ。お母さん、お父さんと一緒にいられて嬉しそうだな。父さんが心臓病で倒れている間、本当に心配そうだったもんな。そうだ、せっかくだからしばらく二人きりにしてあげよっと。あの、僕ちょっと用事を思い出したから二人は先に行ってて、僕もすぐ追いつくから。え、ちょっとご飯ちゃん。大丈夫だよ、目的地は分かってるし、車より武空術の方が早いから。しばらく二人でドライブしててよ。そうけ。それじゃあ悟空さん、二人でドライブに出発するだ。分かった、それじゃあご飯後でな。さて、これからどうしようかな。電話だ。誰からだろう。はい、もしもし、ご飯ですけど。あ、ご飯くん、私よ、ブルマ。あのさ、ソンくんいる？え、お父さんですか？お父さんはたった今お母さんと出かけちゃいましたけど。もうタイミング悪いわね。あの、どうかしたんですか？あのね、今うちでクリリン君が連れてきた人造人間を修理してんだけどさ、頭に埋め込むチップに使う素材が足りないわけで、調べてみたらご飯くんの家の近くでしか取れない鉱石を使ってるらしくてさ、ソンくんに取ってきてもらおうと思ってたんだけど。なんだ、そんなことですか。だったら僕が届けますよ。今時間もあるし。本当？ラッキー、助かる。それじゃあさ、悪いけど今から言うやつを持ってきてくれる？はい、わかりました。
それを持っていけばいいんですね。それじゃよろしくね。暇だったしちょうどいいや。よし。Course Super Saiyan transformation is now available. Okei, nyt tää selittää kaksi asiaa. Yksi, miten mä saan kurkimestari itselleni haltuu sivutehtävänä, ja toinen, miten peli vastaa mangan isoihin kysymysmerkkeihin. Oot joo, älä sitten kohan ihmettele, jos sulla on yhtäkkiä peli. Mä et varmaan ihmettelekään. Vai tässä on heti yksi. No kai mä kerään ton ja sit mä meen. Koska ei se, kun sulla ei ole instant transmission, niin et sä nyt pysty varpaan mihinkään. Ai nyt on kaikki kolme, ne kaikki kolme pitäis olla täällä. No siinä on yksi. さんが言ってたものってこれのことだよね。Siinä on toinen. Whee! Juu. Ja kolmas löytyy. Varmaan hieman. No. Ei varmaan siellä kuitenkaan. Jos mä olisin villiveikkaa, niin se on tos. Mun pitäis varmaan lottorivi laittaa, koska tää meni nyt jälleen. Kun olla voi, niin se onni meni. Hutin. Good. Sitten sinä. Atoa, koreo kapselu corporation made totokenaito. Miks sä oot Gohanin kodiluon? Oku demo nantoka kate suu da na. Yoshi. Kore wa ii mono da zo. Ano. It seems Son Gohan, the legendary martial arts master, is no longer here. How unfortunate, I would have liked to meet him. Ano? No, paras vaihtoehto tässä tapauksessa on. Onneksi se tuli Golden Eagle pyydystämästä. Mä oon muistaakseni sen nähnyt kertaalle. No pssst. Pitäis vaan suoraan liitää sinne. Meni ohi. Alright. I don't know. I don't know. Tässä ei oo mitään. Ei. Aaka, sinä. Tee. でもなんとか勝てそうだな。父さんの分も僕がやるんだ。石はお父さんに近づけたかな。Mihin sä liisit? Tuolla on catchini. Käydään katsoa, että onks mä nyt vihdoin viime tarpeeksi kovan levelin tuolla catchini. Tää täällä kyllä tulee. Eikä oo catchinut. Mä en oo vaan tuhonnut tota. My bad. Tai siis se on ollut joskus catchinut, mutta voin sen
Aktivoinu. Piccolo tykkäisi tosta kyllä. No siinä se golden jo. Yhdistetään nyt se sitten kai. Kerta on tässä. Tonne. Ja sit mennään hoitaa toi kurkiho... Mestari! Pois saatava paino! Hyvä tietää, että yks kamehameha riittää tu... Oikeesti. Koska tää antaa pikkasen chillimpää liitely. Mun piti varmaan jotain sanoa tossa. No itse asiassa olisi pitänyt... No ei. Mä oon itse asiassa yllättynyt siitä, kuinka rauhallisesti mä oon nyt pelannut. Molles. Vaikka kyllä tosta tekee. Koska mä en nyt oo 100% kunnossa tällä hetkellä jostain kumman syystä. Jouduin siirtää näistä harvinaisista, mitä pystyn puhumaan itsestäni. Siirsi hammaslääkäriajan, koska iski muolles ahdistuskohtaus. Ja mä en saanut sahkaa alas, enkä mitään tuommoiset niinku alkoi mennä niinku jotenkin oudosti. Mä en auta saman tien sen jälkeen, että mä söin, join tee, hengitin varmaan 1,5 tuntia tuijottain seinää. Sitten laitoin pyykit koneeseen ja sitten aloitin nauttamisen. Et siinä mielessä niinku mä ymmärrän, että mä en ole parhaalla kunnossa tällä hetkellä nauttaa, mutta se on ehkä tässä kans. Missä se kolmas on? No, hyvä. Kun se pelisuunnittelu kannata kans, tai mun oma filosofia on, että asiat menee hyvin silloin, kun ne on kaikki huonoimmillaan. Joten... Periaatteessa nyt kun mä saan heikoimmillani pelattua ja mä muistan, että tiettyjä asioita sit tulee enemmän. Se on ehkä helpompi rutiiniomaisemmin pelaajana tuoda asioita. Katotaan. Kauheita selittelyä, mutta... Ehkä te suosittu nyt juttelemaan Gohanin kanssa. Onks mulla jotain muuta kans Gohanilla? Piccolo, kamis luukautti. Saanko puskettua ne molemmat tähän jaksoon? させるか? なに? バカな! そうはさせるか? Yo.
After a wave, after completing specific substories, tästä mä itse asiassa diikkaan, että jotkut substorit kehittyy sen tai jatkuu sen mukaan, miten progressi tehdään. Master Shane, ei sentään Roshi. Ja Tapaipai are struggling to find students for Green School. They might resort to a less than honorable means of recruitment. Katsotaan nyt, mikä sitten teidän juju on. よかろう。 じゃと Just näin! Näillä on eri väriset! Miks näitä ei... Oho, pilaf machine, come on! Aika nöyrä käyttää kamehamehaata tässä, mutta okei. Nani? No. Are?
はあ。En mä tiedä, että tämä olisi voinut kyllä, on toi kauniisti maalattu sillä, niin kuin Gohanin mukaan heräämin, siis ihan oikeasti. Gohanin school on demon school, koska siis sehän, siis sitä ei voi poistaa. Gohan vietti enemmän aikaa Piccolon kanssa, kuin Goku vietti Master Roshin kanssa. Okei, mä fact check kaikki tuolla alas tästä heitosta. Mutta jos mä nyt oikeesti muistan oikein, niin Kuririn ja, no Kuririn nyt asuu siellä saarella, että sitä mä en laske, mutta niin kuin Goku treenasi Kamisenin kanssa 4 kuukautta. Kun taas Gohan treenasi Piccolon kanssa vuoden. Ja mä voisin melkein sanoa, että Goku vietti enemmän aikaa Jumalan. Goku on hyvä esimerkki, että se pitää kaikkia mestareina. Mutta Gohanin osalta sen teki se on Masenko. Ja sen teki Gohan käyttää sitä asua koko ajan aina kun on mahdollisuus. Kun tullaan aikuis Gohanin kanssa, niin vai tullaanko koskaan? Koska mä varmaan vedän Game Overin Cell Gamesissa ja mä loppuun kiinnostun sitä peliä. Ei, mutta sillä mä tykkään tuosta ajatuksesta, että Gohan pitäisi uuhaita jatkoa. Ui. Nani? よかろ。 なんじゃと? こりゃ。 おのれ。 やらけかん。 この。 なんじゃと? ぬぬぬぬ。 いろいろあったけど、なんとか終わった。 ぬぬぬぬ。 Don't be so stingy. I just want to see a little what's inside. Oh, Lori! Not letting you to get a single glimpse of that book. Ja tau bye bye. Okei, tau bye bye on kaadonut ihan kokonaan. Okei. Okay. Okei. Okay. Ja me ei oikeesti unohta, mistä mä puhuin tuossa aiemmin, mutta... Eipä sillä merkitystä. Eipä sillä merkitystä. Ah, ja mulla on nyt tommonen merkki, että tuohon tulee... Sensubiine. Nice. Joten kun sitä mietin, niin mä lähden tuonne... Piccolon luokse. Mikäli... Piccolo tehtävä kestää liian pitkään, niin jakso kyllä päättyy tähän. Mä lasken, että jos on 10 minuutissa, mä annan sen olla tässä. Koska ihanteellisesti mä saisin mahdotettua 2 sivutehtävää yhteen jaksoon, niin sit tulee hyvä flow, hyvä bögi. Ja sitä ei yhtään auta se, että mä lentelen ympäri ämpäri, enkä vaan juokse suoraviivaisesti Piccolon luo. Tuonne alas mä en pääse, en.
koska ne portaat on jossain piilos. No. Siinä on Piccolo, Popo. Jos Popo olisi täällä, niin taisi vaan pelkkää punaista tai mustaa, riippuu miten se tulkitaan voima-asteena. No. Piccolo, selittele mulle, miksi sä kaipaat mua. What are you thinking about, Mr. Piccolo? Perfect timing, Gohan. Oi. I'm looking to test my power and the best way to do it that is to fight a Super Saiyan. How about it? Once a teacher, always a teacher. Sen takia tää sopisi itseasiassa hyvin tähän loppuun. Piccolo is looking for sparring partner. Show your master. Just näin. How much you have been proved. Piccolo, sä todistat Master Roshin täysin vääräksi nyt. Bring it on. Bring it on. Hei! Ah. Miks te ette voinu antaa tän taistelua Kamiluukautille? Come on! Pitäis kertaa makaa, ei makaa kun sapuolta, vaan mä sen ihan oikee, ihan oikee, ihan tyhmästi ammuutun masinko. Alright. Ihan ok fiilis, ihan ok fiilis. Että, ja näin se olisi niinku pitänyt. Ei, tää pelasti tän jakson. Tää pelasti tän jakson. Kiitos Piccolo. Piccolo. Koska nyt enää puuttuisi, että Tenjinhan tekisi tässä seuraavan 2 minuutin aikana jotain maagista. Mut just näin. Ja Piccolohan justiina sanoi. Demon Clan member. Se on niinku, niin. Se on niin Gohanin selkäytimessä. No joo. Ja tällä alueella nyt ei oikeastaan pitäisi olla mitään. Hard to believe! Mitä ikinä se tarkoittikaan sitten englanniksi? No eihän mulla oikeasti täällä ole mitään. No ei. Enkä mä näyttäisi pitää catchin ikää. Jota mä en oo avannu. No en nää, en.
Ja Kohanin osalta... Vain on väärää vaanikettä. Mutta ei toi nyt avannut mitään mulle. Ei. Ei, kyllä se on leveli 55, joka avaa mulle sitten. Avaaks 55 mulle jotain? Toi 60. No, menee pikkasen pitkällä. Heavy blow päivitys. No, okei. Okay. Kyllä mä saan jotain päivityksiä. Yhden päivityksen level 55. No. Alright. Samapa se. Ja saa 55. No joo. Kohta puoli. No. No tähän mä teen nyt nopeasti 2 minuutin kikkailun. Koska community boardiin, niin kuin sanottu, mä sain vaban. Vaba ei hyödy tuolla mitään. No tostakaan mä en varsinaisesti hyödy mitään. Mä veittäisin sitä Baba, kun... mä laitan Baba sut tohon nyt sitten, niin... ensimmäinen tänne suuntaan. Koska mulla on joku semmonen kutina, että te kaksi ootte yhdessä. Meitä mun naga yki jano. Omaen toko no kame yori wa wakai wa. Cool. Ja onks sulla jotain muuta? Showdown Spectator. Alright. Super Awesome, se on kuusi. Siinä ei kauan mennä, se on hopealla. Super Awesome. Hyvä. No, sieltä vaan rautat, että saa joskus trainingin. Training and Development 4. Hurray, Fancy Ernie. God. Guardilassa voi heittää kympikin, jos mulla olisi semmonen. No eipä oo, ei. Sitten heitetään guardi. Kutonen. Voi ottaa vielä toisen guard kutos, jos mulla olisi. No enempää mulla ei oo. Noin. Okei, toi nyt riittää tähän. Ja mä annan sen mennä ihan kylmästi tossa, koska... ilman leikkaamatta, koska ei siinä... pitää oo, koska ensi jaksossa nyt mä tiedän sen varmasti, että tässä mä menen ensi jaksossa. Nyt on latausikkunan aikana mä vaan pym, annan seuraavassa jaksossa tapahtua, seuraavaan jaksoon hyppään. Mä menen Vestarealle ja jatkan tätä normaalia tarinaa. Ja mä oon tyytyväinen, miten tää Piccolo pelasti mut. Nyt katsotaan, miten sitten Bulma jatkaa tätä meidän tarinaa. Siihen asti, tcha tcha. Inshallah.